Otetaan surmakönkään lasku katsojille tiedoksi. Palaako mulla, katso kaikki? En näe. Pistääkö? Ei, mennään vaan. Sulla näkyy. Vai haluatko? No voi tsekata kyllä, meillä on aikaa vielä. Ei mun mielestä vilku valo. Kokeiletko uudestaan? Nyt palaa, joo. Ei siinä on nuoli. Aivan vasemmasta reunasta, niin siinä on joku kivi tossa, mutta... Mitäs tuolla nyt tapahtuu? Elikkä siellä on tommonen hemmetimoinen kääntö täällä. Joo, se kääntyi, niin sitten sen käännöksen jälkeen varmaan me ajetaan tonne toiseen laitaan. Siellä on kato yksi kivi, onko se on? Siinä on kiveä, joo. Meidän täytyy mennä suoraan, mutta meidän täytyy mennä sen kiven oikealta puolelta. Niin varmaan. Eihän me muuten päästä ikinä tuohon. Tai sit jos siinä on syvyyttä, niin oltaisiin me päästy tosta, mutta kyllä me... Jarrutellaan, jarrutellaan. Tossa on tota... Pitäisikö ruveta menee jo? Hei. Mennään! Oikase jo! Oikase! Oikase vielä! Nyt mennään enemmän oikeaan laitaan. Melota! Älä meno sillä, hei! Päästään tonne. Nyt on mentävä tosta suoraan nyt. Joo. Enemmän keskelle. Oikea reuna. Oikeaan reunaan pitäisi mennä. Ohjeen mukaan. Oikea reuna. Oikea reuna. 5 metriä rannasta. Hei, nyt kääntyy. Perkele. Käännetäänkö? Ylöspäin. Joo. Ylöspäin. Joo. Ja sitten vasemmalla tossa ympäri. Joo. Kivi ympäri. Kivi vasemman kautta ympäri. Mitä helvettiä? Tai sitten tästä. Joo. Nyt annetaan virrat kääntää meidät ja sit mennään tonne oikealle. Hyvä. En pystynyt kääntämään, kun se oli... Tässä menee ihan hyvä V. Joo, niin menee. Ei hätää. Joo. Täältä oikeasta reunasta. Joo. Ohjouri kyllä Joo. päin perään. Joo, mut älä ota liikaa rantaa. 5 metriä rannasta. Nyt ollaan jo lähempänä. Nyt se on menoa sitten. Hyvin meni. Tulee kivi mennä vasemmalta. Vasemmalta. Tuliko paljon vettä? Tuliko perään vettä? Ei nää kuule, tuolla on jalat, jos tuntuu vedeltä. Joo, mulla on vähän se vettä täällä, mutta ei paljon. Oh. Ihan helppo. Älä päästä kääntymään.